Tekalevel. Täysin uudenaikainen automaattinen pinnanhallintajärjestelmä kaikille korjaamon nesteille, myös jäteöljylle ja jätenesteille. Laitteisto on täysin automaattinen eikä vaadi erillisiä kuittauksia. Voidaan käyttää myös inventaariossa. Tämä näkymä on laitteen aloitusnäkymä ja laitetta voidaan käyttää joko tästä kosketusnäytöstä, henkilökohtaiselta PC:ltä tai iPadilta. Laitteen käyttöliittymän näkymä on aina sama riippumatta siitä, millä laitetta käytetään. Tuote on täysin suomalainen ja sen vuoksi on myönnetty avainlipputunnus. Tekalevel ohjaa automaattisesti pumppuja ja laitteisto huolehtii siitä, että jäteöljysäiliöt eivät pääse ylitäyttymään ja nesteet eivät pääse loppumaan. Ennen tätä Tekalevel lähettää automaattisesti ilmoituksen sähköpostitse tai tekstiviestitse, kun nesteet ovat vähissä tai jos jäteöljysäiliö on ylitäyttymässä. Jos asia ei reagoida, laitteisto sulkee automaattisesti pumput, jotta ilma ei pääse tuoreöljyputkistoon tai jätenestepumput eivät pääse täyttämään säiliöitä yli. Laitteeseen on mahdollista ostaa erikseen myös Tekamixer, jolloin laitteisto huolehtii automaattisesti tuulesinpesunesteen seossuhteesta ja se on säädettävissä vaikka joka kuukaudelle erikseen. Katso esittelyvideo osoitteesta www.tekamixer.fi. Edessä oleva käyttöliittymä on helppo käyttää ja luonnollisesti kuten näkyy, kaikki valikot ovat suomenkielisiä. Ensimmäisenä näytän teille laitteesta säiliön konfiguroinnin, jota käytetään, kun laite otetaan käyttöön. Täältä valikosta laitteisto räätälöidään korjaamolle sopivaksi. Täältä pystyy muuttamaan hälytysrajoja, öljylaadunvaihdoksia tai vaikka jos säiliön koko muuttuu suuremmaksi tai pienemmäksi. Nesteet voivat olla minkä kokoisessa tai muotoisessa säiliössä tahansa tai vaikka tynnyrissä, kuten tästä esimerkkikorjaamon näkymästä voidaan nähdä. Seuraavaa ikonia painamalla painon äsken ikonia säiliöt. Päästään katsomaan yhdellä silmäyksellä kaikkien säiliöiden nestetasot grafiikasta sekä alla näkyy vielä tarkka säiliön tai tynnyrin nestemäärä ilmoitettuna litroina. Täältä pystyy myös katsomaan keskiarvokulutukset 2 täydeltä kalenteriviikolta sekä alimmaisena näkyy riittoisuus päivinen keskiarvokulutuksen mukaan. Tekalevelissä on aina vuotovalvonta, joka tarkoittaa sitä, että jos syystä tai toisesta säiliöiden pinta laskeutuu ennalta asennettavan rajan verran korjaamon aukioloajan ulkopuolella, laitteisto lähettää siitä hälytyksen sähköpostilla tai tekstiviestillä korjaamopäällikölle tai muulle henkilölle, joka on vastuussa kiinteistöstä. Tämä on oiva apu ehkäisemään pahemman tapahtumasarjan, jos vaikka säiliö on tullut vuoto. Ikonista aikaohjelmat voidaan laitteiston avulla ohjata automaattisesti pumppujen päälläoloaikaa ja asettaa laitteistoon erillisiä aikaohjelmia. Tällä saadaan se etu, että esimerkiksi sulkemalla aikaohjelmaa käyttämällä tuorenestepumput nesteitä ei voida laskea korjaamon aukioloajan ulkopuolella. Lisätietoja löydät osoitteesta www.tekalevel.fi. Voit myös varata esittelyn korjaamonne ja samalta sivulta löydät myyjiemme yhteystiedot. Tekamaster. Letkukelakohtainen automaattinen nesteiden valvontajärjestelmä. Tekamaster-laitteisto on kehitetty ennen kaikkea korjaamolle eliminoimaan öljystä ja muista nesteistä syntyvä hävikki. Laitteisto huolehtii siitä, että jokainen nestelitra tulee laskutettua eikä öljyä voida käyttää ilman työmääräinnumeroa tai muuta tapaa, jolla nesteet kirjautuvat laskulle tai sisäiseen seurantaan. Laitteiston käyttöliittymä on helppokäyttöinen ja kielenä toimii suomi. Laitteisto on muutenkin täysin suomalainen, kuten on Tekalevel. Järjestelmä valvoo jokaista nestekeloa erikseen ja sulkee ja avaa esimerkiksi öljylinjaa huoltotöiden mukaan. Jokaisella järjestelmän käyttäjällä on henkilökohtainen tunniste ja työpisteellä kosketusnäyttö, jolla esimerkiksi mekaanikko hallinnoi öljyä kelapatterista.
Korjaamopäälliköllä taas on erilainen tunniste, jolla hän pääsee käsiksi vaikka tarvittaviin raportteihin. Ja myös yrityksen johdolla voi olla oma tunniste, jolla saadaan tietoon esimerkiksi suoritusasteet henkilöittäin tai työpisteen kuukausittaisen käyttöasteen. Laitteesta saadaan hyvin kattavat raportoinnit. Voit käydä tutustumassa esimerkkiraporttiin nettisivuiltamme www.tekamaster.fi. Tekamaster on nopea käyttää, latautumisaikoja ei ole ja lisäksi sujuvuutta ajatellen valmiit työmääränumerot saadaan haettua muutamassa sekunnissa. Jos kuitenkin halutaan, Tekamaster on liitettävissä yhtä lailla suoraan toiminnanohjausjärjestelmään. Näytän teille videossa nopean katsauksen käyttöliittymän ja sen selkeyteen sekä nopeuteen. Tekamasteria voidaan käyttää tästä kosketusnäytöstä, henkilökohtaiselta PC:ltä tai vaikka iPadista, samoin kuin voidaan tekaleveliä. Esittelemäni kosketusnäyttö on tämän esimerkkikorjaamon korjaamopäällikön käytössä ja lopuksi esittelen teille millainen käyttöliittymä on, kun asiakkaalla on käytössä kaikki tuotesarjamme Tekalevel, Tekamixer ja Tekamaster. Ensimmäisenä on ikoni työntekijät. Ja tästä voidaan hallinnoida tai muuttaa mekaanikoiden nimiä ja muita tarvittavia tietoja. Sen lisäksi, jos tulee uusia työntekijöitä, tästä valikosta voi lisätä tunnisteelle tarvittavat tiedot. Palvelun voi hankkia myös Tekalemitin kautta ja kun laitteisto on hankittu, teemme sen hetkisen tiedon mukaan nämä valmiiksi teille asennuksen yhteydessä. Työmääräimet ikonista nähdään kaikki valmistuneet työt ja täältä ne poimitaan laskutuksen ja käsitellään. Jos käytetään työmääränumerona jotain sellaista, mikä ei ole oikea, se pomppaa aina ensimmäiseksi ja ei poistu näkyvistä. Tällä tavoin päästään käsiksi henkilöön, joka on työn suorittanut sekä nähdään määrät ja kellonajat, mitä on laskettu ja mistä työpisteestä. Jos Tekamaster liitetään toiminnanohjausjärjestelmään, silloin tätä valikkoa ei tarvitse käyttää, vaan kaikki menee mekaanikon saatua työn valmiiksi suoraan asiakkaan laskuun. Aikaohjelmat ikoni tarkoittaa sitä, että laitteesta voidaan ohjata työpistekohtaisia kosketusnäyttöjä ja tarvittaessa sulkea ne niin, että öljyä ei voida laskea, ellei esimerkiksi korjaamopäällikkö käy avaamassa niitä takaisin käyttöön. Työpisteet voidaan sulkea kokonaan esimerkiksi sunnuntaina tai muuna pyhäpäivänä, jolloin huoltotöitä ei korjaamossa suoriteta. Jos asiakkaalla on käytössä myös Tekalevel, ohjaa järjestelmä automaattisesti pumppuja tarpeen mukaan. Jos öljyä ei haluta, katkeaa pumpuista automaattisesti paineilma, jolloin ei ole vaaraa esimerkiksi yöaikaan, että öljyputkirikon sattuessa pumppu tyhjentäisi säiliön korjaamon lattialle tai rakenteiden väliin. Kulutukset välilehdeltä nähdään, kuluvan viikon ja edellisen viikon lasketut nestemäärät, olipa ne sitten öljyjä tai muita nesteitä. Alimmaisena ikonina on kello. Täältä voidaan tarvittaessa päivittää tai muuttaa kellonaikaa, jos on tullut sähkökatko. Laitteisto päivittää automaattisesti kellonajan myös työpistekohtaiseen kosketusnäyttöön, kun ikonin avaa ja painaa näppäintä Aseta aika. Lopuksi näytän lyhyen esimerkin työpistekohtaisesta näytöstä ja kuinka mekaanikko sitä käyttää. Ensimmäiseksi tunnisteella avataan näyttö. Sen jälkeen valitaan haluttu työpiste. Sitten annetaan työmäärän numero. Hyväksytään se enterillä. Aloitetaan työ. Täältä pääsen valitsemaan öljylaadut, joita haluan laskea. Valitsin esimerkissäni öljyn 10V30
ja punaista ikonia painamalla aloitan öljyn laskemisen, josta näkyy kuvassa vihreä ikoni. TekaMaster huolehtii automaattisesti, että nesteitä tulee oikea määrä ja sulkee sen jälkeen nesteiden tulon mittarista tai venttiilistä. Nesteitä voidaan laskea myös vähemmän, koska laitteisto lähettää tiedon ainoastaan käytetyistä nestemääristä. Tämä ilmoittaa vain sen, kuinka paljon kelasta saa nestettä yhteensä. Lopuksi työ kuitataan valmiiksi ja tieto siirtyy hallinnointiin tarkoitettuun korjaamopäällikön näyttöön, ja josta työjohtaja tai korjaamopäällikkö kuittaa työn valmiiksi ja tieto siirtyy tuleviin raportteihin. Kaikki tapahtuu helposti ja nopeasti. Ja lopuksi näytän vielä päänäkymän, jos asiakkaalla on käytössään TekaLevel, TekaMixer ja TekaMaster. Lisätietoja TekaMasterista saat alueen myyjiltä ja voit tutustua nettisivuihin www.tekamaster.fi ja varata esittelyn korjaamonne olemalla yhteydessä alueen myyjään.